Siellä kyttiksellä kävi sit ilmi, että se tosiaan on laitonta. Sen takia kukaan meidän kilpailijoista ei ollut tehnyt silleen. Ai moi. Kauan sä oot ollut siinä? Tai no, nyt kun oot siinä, niin tuus tonne. Mulla on sulla asia. Tule nyt. Noniin. Jos joskus elämässäsi joudut semmoiseen tilanteeseen, missä sun pitää jättää pikailmoitus jostain verkkopalvelusta, niin on muutama asia, mitkä sun on hyvä tietää. Ensinnäkin, on syytä kertoa tarkasti, missä sä olit, kun tää virheilmoitus tuli. Ja jos laitat siihen, että olit työpisteellä koneen ääressä, niin naurattaahan se, mutta mieluummin laita siihen, missä olit siellä palvelussa silloin, kun tää virhe tuli. Voit esimerkiksi kopioida sieltä selaimen osoiteriviltä sen osoitteen, missä silloin olit. Jos se ei ole mahdollista, niin kuvaile jotenkin muuten mahdollisimman tarkasti, missä kohdassa palvelua olit, kun virhe tapahtui. Seuraavaksi mainitse, mitä olit siellä tekemässä. Voit kertoa, mitä olit tekemässä yleisesti ja sen lisäksi myös, mitä olit juuri silloin tekemässä, kun virheilmoitus tuli. Esimerkiksi voisit kertoa, että olit päivittämässä profiiliasi ja juuri kun klikkasit lisää kuvanappia, niin sait virheen. Ja vaikka et ehdikään lähettää ilmoitusta heti, niin nämä kannattaa kirjoittaa ylös, jotta ei enää unohdu. Vähän niin kuin unet kannattaa kirjoittaa heti heräämisen jälkeen ylös, muuten ne katoaa nopeasti. Toki sillä erotuksella, että tämä virheilmoitus kiinnostaa ainakin yhtä muuta henkilöä sun itsesi lisäksi. Sitten, milloin? Se henkilö, joka käsittelee sun virheilmoitusta, niin luultavasti pääsee käsiksi erilaisiin logitietoihin, ja vaikka logien penkominen on muutenkin hauskaa, niin se on vielä hauskempaa, jos tietää suunnilleen mistä kohtaa etsiä. Eli liitä mukaan päivämäärä ja kellonaika, milloin virhe tapahtui. Neljänneksi, millä teit? On usein aika oleellista tietää, missä ympäristössä nämä virheet on tapahtunut. Ja ympäristöllä tarkoitetaan yleensä käyttöjärjestelmää ja selainta. Esimerkiksi Windows ja Firefox on hyvä, Windows 11 ja Firefox 147.4 on parempi. Vika-ilmoituksen vastaanottaja saattaa yrittää toistaa sen virheen, jonka sinäkin olet saanut, ja se on huomattavasti helpompaa kuin tietää, missä ympäristössä lähteä kokeilemaan. Ja viimeiseksi, saitko virheilmoituksen? Usein virheen tullessa ruudulle tulee myös joku virheilmoitus, joku teksti, ja sen liittäminen mukaan tähän raporttiin on todella hyvä tapa auttaa tämä tilanteen ratkoja oikealle jäljelle. Voit kopioida sen tekstin johonkin tai vaikka ottaa ruutukauppauksen, tai jos et tiedä miten ruutukauppaus otetaan, niin ota puhelimella vaikka kuva ruudusta, kunhan vaan saat sen viestin jotenkin mukaan. Ja henkilökohtaisesti, jos minulle laitat tämän viestin mukaan sun virheilmoitusraporttiin, niin haluan synnyttää sinulla bonuskierros, selaimen konsoli. Jos klikkaat oikealla napilla sitä selainikkunaa tai painat kontrollin pohjaan ja klikkaat sitten Macin tasohierellä tai miten ikinä saat sen pikavalikon esiin, niin siellä on semmoinen kohta kuin tutki tai inspect. Ja sitä kun klikkaa, niin yleensä ruudun alalaitaan aukeaa semmoinen pieni ikkuna ja siinä on semmoinen välilehti kuin konsoli tai konsoli. Sitä jos klikkaa, niin sieltä usein löytyy oikeanlaista hyödyllistä tähän virheeseen liittyen ja ne voit myös kopioida tai ottaa ruutukauppauksena mukaan tähän ilmoitukseen. Se on yleensä todella hyödyllistä. Riippumatta siitä, noudatatko äsken annettuja ohjeita tai et, niin lopputulos on sinänsä sama, virhe ratkeaa tai ei ratkea, mutta säästät huomattavasti omaa ja, mikä tärkeämpää, minun aikaani, koska joudun nämä samat asiat sinulta kysymään jälkikäteen, jos et toimita niitä tietoja heti. Ehkä se suurin ero tässä sitten lopulta on se, että kun ratkoin sitä virheilmoitusta, niin näytänkö enemmän tältä Nicolas Cageilta vai tältä Nicolas Cageilta. Toivottavasti tästä on ollut iloa ja apua, kun seuraavan kerran valitat jonkun verkkopalvelun toimimattomuudesta minulle tai kollegalle. Hyvää päivää.